No en todellakaan. Mitä no mitä tuo pisti pois, niin sitten se lähtee niin hakemaan täältä. Niin. Katsotaas nyt. No niin, nyt hei, täällä rupeaa tapahtuu jotain. Nyt wow. Se lähenee kokas tekemisestä ja hänellä olisi jotain. Lapsuuden kotiosoite. Se olisi kiva katsoa, että minkälainen osoite on. Vähänkö tämä purista? No niin. Sillä lailla, että mielenterveys pysyy kunnossa, koska on niin kuin samanarvoinen kuin muu.